Sitten mennään ensimmäiseen pykälään, joka on taloustiedonanto ja kaupungin johtaja. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, nyt todella niin, nyt meillä on tämä ensimmäiset kuukaudet, kolmen kuukauden tiedot kasassa, ja valitettavasti täytyy todeta, että ne ei ole parempia, mitä viimeksi kerrottiin, ja nyt niin käydään läpi tätä kokonaistilannetta, ja sitten myös tässä myös linjaan sitä, että millä tavalla jatketaan sitten ensi maanantaina kaupunginhallituksen kanssa, että tämä on tietysti mielenkiintoista. Hyvä, että täällä on meitä nuoria koululaisia katsomassa myös, miten pystytään niin kuin rakentamaan tätä yhteistä tulevaisuutta. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että missä mennään tänään. Ja asenne ratkaisee, puheenjohtaja aloitti tilaisuuden. Ja kyllä tässäkin on se, että asenne ratkaisee varmasti, että mitä me halutaan sitten tehdä ja ruvetaanko me aidosti tekemään sitten niitä päätöksiä. Ja tavallaan me tuodaan varmasti nyt asioita pöytään. Ja nythän tässä on tämmöinen kalvo. Meillä on kolme asiaa, jotka ei ole kunnossa. Eli tulopohja, eli tarkoittaa, että nämä työllisyys- ja rakennemuutokset, mitkä meitä koettelee. Eli tavallaan tämä on se tosiasia, eli verotulojen osalta ja sitten valtionosuuden osalta, niin tämä kasvu ei vastaa sitä, mitä meidän menojen kehitys. Eli kakkoskohta, toimintakatteen, eli menojen kasvu on korkea. Ja kolmas on sitten investoinnit. On tietyllä tasolla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että joudutaan lainan kautta hoitamaan tätä asiaa. Ja olemme tämmöisessä spiraalissa, joka pyörii, eli tavallaan tämä pitäisi saada poikki jollakin tavalla. Mutta, hyvät ystävät, tämä ei ole uusi asia. Tämä asia oli yhdistymisen aikana, kun me käsittelimme 2011, silloin me teimme näitä laskelmia, ja linjasimme, millä tavalla tässä Uudessa Oulussa me tullaan menemään eteenpäin. Eli tämä asia ei ole sinänsä täysin yllätys, mutta valitettavasti tämä kehitystrendi on mennyt sen huonomman skenaarion mukaan, mitä vähän sen allekin. Ja tässä on nyt vähän niin kuin tämä kehitystä, että millä tavalla tämä vuosikate on niin kuin kehittynyt. Eli 2010 meillä oli erittäin iso, veroja korotettiin, tämä oli niin kuin osalta ja Oulun osalta ja sen jälkeen. Mutta sen jälkeen tämä vuosikate, eli se summa, millä investointeja tehdään, niin on tullut aika rajusti muuttunut. Ja silloin me laitoimme skenaariot, mihin meidän pitäisi mennä. Ja tässä on tämä punainen, se huonoin, tuo sininen keskivarto, tälle pitäisi päästä. Ja yhdistymishallituksessa ja muissa näitä käsiteltiin. Ja tässä niin tämä tilanne, niin voi sanoa, että tämä oli silloin vuonna 2011 meillä pöydässä. Raimo Sailas oli muistaakseni tuolla tilaisuudessa vielä kertomassa myös tästä kokonaisuudesta. Ja nyt valitettavasti me olemme täällä. Eli tavallaan olemme tämän osalta, niin tämä on niin kuin totta nytten, ja nyt ei pysty enää niin kuin tämän ensimmäisen kolmen kuukauden osalta, niin näemme selvästi, että valitettavasti tämä trendi on mennyt tämän huonoimman skenaarion alapuolelle. Ja lukuina tämä tarkoittaa sitä, että meillä on todella tämä toimintamenojen kasvu, ja siellä on ylitysennuste tälle vuodelle, alkuvuoden kolmen kuukauden jälkeen ylitysennuste 19 miljoonaa. Ja verotulot on samaan aikaan hiipumassa 26 miljoonaa. Niin tämä on aika iso käppi, missä me ollaan, ja tämä on totta. Ja sitten nimenomaan verotulon osalta, niin meillä on ensimmäinen kerta 10 vuoteen, meillä menee rahoitus negatiiviselle. Ja nyt tämä lähtee liikkeelle, tämä velkaantumisen kautta, tämä juna tavallaan, niin tämä tulee syömään sitä katetta. Ja vuosikate, joka on meillä on 12 miljoonaa, kun se pitäisi olla. Tavoitteenahan meille tälle vuodelle oli 60 miljoonaa, mutta se tervetaso on tuolla 100 miljoonassa. Ja tarkoittaa, että kun meillä on investoinnit sovittu aika pitkälle tällä ja ensi vuodelle, niin tarkoittaa sitä, että meidän nettolainanotto kasvaa. Kyllä vielä tietysti lainaa saa, mutta kokonaisuudessa edelleenkin
on tilanne sillä tavalla, mutta että tämä kokonaiskehitys on nyt, niin kuin voi sanoa, että kestämätön. Ja tässä lukuina tarkoittaa, että tässä on tämä ero, 45 miljoonaa on tällä hetkellä tämä luku, ja se on erittäin iso summa. Ja sitten jos katsotaan, että miten se perustuu, me on tehty näitä arvioita tässä useamman kuukauden ajan, että mitä polkua mennään. Me ollaan nyt on verojen osalta niin menossa, niin me ollaan jäämässä. Tätä me ennustetaan nyt, se voi olla tällä hetkellä vielä joku miljoona, tuossa 20 ja 25 miljoonan välissä. Tämä on laskettu noin 25 miljoonalla nyt. Tämä on niin kuin tämän hetken ennuste. Ja varmaan saadaan tässä niin kuin uusia ennusteita, mutta kokonaisuudessaan tämä on totta. Toivottavasti emme vajoa tänne, mutta nyt on niin kuin, tämä on, voi sanoa, että ohitettu jo. Tähän ei enää päästä. Ja sitten on puhuttu valtionosuuksista, niin valtionosuuksien tilannehan on se, että suurimmat vaikutukset valtionosuuksiinhan tulee vasta täällä tulevina vuosina, ne vähennykset, ja tämä tulokseen ei oleellisesti, niin paljon oli jonkun verran on vaikuttanut, mutta tulevaisuus sen vaikuttaa vielä enemmän. Ja tavallaan tässä mielessä niin tämä on aika haaste, että tulopuolelle ei ole tiedossa niin kuin isoja ulkopuolisia apuja. Eli elinkeinopuoli on saatava liikkeelle ja sitä kautta verotuloja, mutta tämä on valtionosuuksien osalta. Nämä on totta, sovittuja päätöksiä, jotka pienentää. Ja sen lisäksi vielä, meillä on 5 vuotta tässä kuntaliitoksessa tämä tasaus, mikä meillä on sovittu, se pienenee sitten 2017 vielä, kun kuntaliitoksen tämä siirtymäaika on ohi. Eli tämmöiset kokonaiset. Ja tässä on sitten tehty laskelma, nythän on puhuttu tästä palvelumalli 2020 uudistuksesta, ja nythän me on pyydetty nimenomaan ja laadittu tässä esittäjänne alkuvuodesta esitykset, joita nyt erilaisissa tilaisuuksissa on käsitelty ja linjattu, millä tavalla mentäisiin eteenpäin. Niin tässä on nyt pääprosessien osalta nämä luvut, mitkä täällä on, niin hyvinvointilautakunnan tämän vuoden talousarviohan joulukuussa hyväksyttiin tämä. Nyt me tiedämme jo, että se ennuste on tuon verran, ja siellä on positiivista se, että oma tuotanto on pysynyt nyt kasassa, ja se on niin kuin kiitos siitä, porukat on tehnyt tosi hyvää työtä. Mutta siellä on nyt meillä sitten, palaan siihen, mutta että tavallaan paineita tullut. Ja ensi vuoden osalta niin tilanne on joka tapauksessa se, että jos katsotaan eteenpäin, niin ne toimet, mitkä meissä palvelumallin ratkaisussa lyhyellä tähtäimelläkin haetaan, ei riitä siihen, että meillä riittäisi niin kuin rahat täällä lopussa. Eli tavallaan huolimatta siitä, että nämä palvelumallin ratkaisut toteutetaan tiettyjen asioiden osalta, niin meillä on silti, tässä on aika iso ero siitä, että nämä ratkaisut, ei pelkästään nämäkään ei riitä. Ja on ihan inhimillistä, että näin nopeisiin käännöksiin ei varmaan päästä, mutta meidän on käännettävä, ruvettava tätä venettä kääntämään. Ja tämä laskelmat, mitkä äsken tuossa esitin, niin perustuu siihen, että veroja nostetaan 0,75 ja siitä saadaan noin 23 miljoonaa, että se on se kokonaisuus näissä luvuissa. Eli se nähdään, että verojen avulla pelkästään tämä ei ratkeisi. Kiinteistöverojen osaltahan on se, että veroarvojen nosto, jonka valtakunnanhallitus on tehnyt, se nostaa meille jonkun verran verotuloja, mutta tässä ei ole nostettu, ja varsinaisesti kiinteistöveroja ei ole nostettu tässä harjoituksessa. Sitten tästä yhteisöverosta on käyty paljon keskustelua, ja tämä ehkä dramaattisemmin kuvaa sen muutoksen, mitä on tapahtunut, että tässä meillä on yhteisövero kehitys 2007, parhaimmillaan Oulun seudun kunnat sai liki 100 miljoonaa yhteisöveroa. Silloinkin, kun Haukiputaalla sitten tapahtui yhdessä yössä tämä iso muutos, niin tässä on mukana laskettu se. Eli kokonaisuudessaan tämä muutos on tultu alas, ja nyt 2007 me saimme noin 60 miljoonaa, ja tänä vuoden ennuste meillä on, että me saamme 21 miljoonaa. Ja nämä on niin kuin ihan selvää faktaa, että jotka näkyy tässä kokonaisuudessa. Ja nyt sitten meidän talousosasto on laskenut näitä, mitä se vero sentillä saadaan, niin kun meillä veroprosentti on, niin sen efektiivinen vaikutus on noin vajaa 14,5, kun siitä ne erilaiset vähennykset lasketaan pois, niin todellisuudessa, kun meillä on se 19,25, niin 19,2 veroprosentti, niin tavallaan siitä käytännössä kassaan tulee tuo 14,5. Ja
Nyt katsotaan tämän vuosikatteen kehitystä. Mehän on linjattu ja tässä käyty keskustelua ensi vuoden osalta, että meidän pitäisi tervehdyttää tämä kokonaisuus niin, että me saisimme, jotta me päästäisiin sinne 100 miljoonaan, niin nyt me voin sanoa jo nyt, että näillä ratkaisuilla ja näillä palvelumalliratkaisuesityksillä me ei tulla pääsemään siihen. Eli tässä on nyt jo laskelma siitä, että ensi vuoden osalta pelkästään sillä päästään näillä esityksillä, mitkä meillä on nyt pöydässä saatu tuolta, niin 42 miljoonaa. Ja tarkoittaa, että siitä tavoitteesta, mitä me on esitetty, niin meidän täytyy jotain sen lisäksi tehdä. Ja nyt tällä ratkaisulla laskennallisesti päästäisiin 80. Mutta pelkästään ensi vuoden osalta on kovin, että tarvii aika nopeita toimenpiteitä. Jotta päästään tälle uralle, meidän täytyy saada, me ei ole pohjaa saavutettu, meidän täytyy saada sitä keskitettyä, tämä pohja alaspäin menoon pysäytetty. Ja nythän tässä laskelmassa on myös lähdetty siitä, että ulkoiset maksut tarkistetaan noin 5% ja pakottavissa säädöksissä tietysti ymmärretään, että jos jotka markkinoilla toimii, niin joutuu kilpailuttamaan ne yksiköt, esimerkiksi energia ja muut, että joutuvat arvioimaan, että mikä se kustannus voi olla kilpailutilanteesta riippuen. Tässä vielä sitten tästä vuosikatteen kehityksestä, niin tämä toivottavasti havainnollistaa sen, että silloin 2010, kun kuntaliitosta oltiin lähdössä, niin meillä vuosikate oli todella huikea. Ja nyt on tultu vapaassa pudotuksessa ja näyttää, että ollaan edelleen vapaassa pudotuksessa. Ja tämän vuoden osalta niin on tilanne tämä. Ja tämä ero on todella iso. Ja jos ajatellaan tätä nousua, että meidän pitäisi saada käännettyä, niin en tiedä, tämä pitää saada pysäytettyä nyt. Ja tämä ei niin kuin ihan itsestään pysäy. Ja tämä on niin kuin todella, todella isoista summista puhutaan. Ja tavallaan se, että lähdetään niin kuin tekemään sitten niin ensi vuodelle niin uutta tai talousarvio- ja palvelurakennemalli uudistusta, niin on oleellista, että nimenomaan tämän kuntaliitoksen tavoitteet, mitkä me on asetettu, näillä palvelurakennemuutoksilla, ne on yksi osa sitä. Nämä tilanne, missä me ollaan, ei johdu kuntaliitoksesta, sanon sen ihan suoraan. Me ei ole vielä kuntaliitoksen osalta, meillä ei ole mitään tekemistä kuntaliitoksen. Tämä yleinen toimintaympäristö on rajusti muuttunut, ja tavallaan sitä kautta nyt tavallaan jatko on sitten kiinni siitä, että millä tavalla hyödynnetään se rakenneuudistukset, jota kuntaliitos edellyttää. Ja sitä meidän on pakko lähteä tekemään. Ja nyt on tilanne se, että meidän menojen kasvu on eri syitä on olemassa, mutta se on ollut 7-9%. Ja kun tiedetään, että verotulot ei ole kasvanut, kun 2 vuotta on menty nollaa, niin on ihan selvää, että ei voi olettaa, että pystytään tuolla kasvulla menemään. Ja tämä edellyttää nyt meidän toimintamenojen osalta käytännössä seuraaville vuosille. Tuossa lukee -2, mutta tarkoittaa käytännössä, että meillä olisi saman verran rahaa käytettävissä kuin meillä on tänä vuonna, maksimissaan. Eli tarkoittaa sitä, että se kasvu pitäisi meidän toimintoja uudistamalla, tuottavuutta kasvattamalla, pystyttäisiin se saavuttamaan. Tämä perustuu siihen. Ja seuraavillakin vuosille niin voidaan se kaupungin kasvun verran niin kuin ajatella, että pystyttäisiin menoja kasvattamaan. Ja sitten tästä vuosikatteesta vielä, niin nyt tässä on kovasti kirjoiteltu, että kaupungilla, meillähän on varallisuutta ja meillä on taseessa, eli siellä tilinpäätöksessä on 500 miljoonaa varauksia, mutta ei meillä rahaa ole. Ne on kiinni energiaa, voimalaitoksissa, kiinteistöissä, kaikissa, että niihin ei ole velkaa. Ja nyt jos ajatellaan tätä tilannetta, että meillä on vuosikate tämmöinen ja tehdään tappiota, niin tänä vuonna 100 miljoonaa kuittautuu siitä. Ja seuraavana vuonna kuittautuu, jos emme saa käännettyä, niin taas 100 miljoonaa. Että hyvin nopeasti nämä tilanteet muuttuu, että ei tässä niin kuin tavallaan sillä tavalla niin ole niin. Mutta onneksi meillä on se. Me voimme viedä omissa käsissä edelleen tämä homma. Mutta ei ole enää 2 vuotta pitempään. Että kyllä meidän pitää niin kuin nyt uskaltaa tehdä niitä linjauksia ja joudutaan tietyistä palvelukokonaisuuksista niitä palvelutasoa laatua arvioimaan uudestaan. Se on ihan fakta. Muuten tästä ei niin kuin tämä venekään. Ja nyt meillä on investointien osalta tilanne se, että käytännössä tämä on jo sovittu. Meillä on investointilistat kaupunginhallituksessa. Me on melkein, voi sanoa, että tuossa on kiinni melkein olevat. Ne on päätetty jo viime syksynä, että mitä me tehdään. Ja,
Ja tuossa nähdään se, että seuraaville vuosillekin on jo aika korkeat tasot. Ja tuosta jos otetaan energiaa ja nämä poissa, niin se on semmoinen 135-140 miljoonaa on tämä peruskunnan investointitaso, joka on sovittu. Tai on jo tällä hetkellä tiedossa, joka on työt menossa. Ja tässä tällä patjalla kuvataan vielä havainnollisesti, mistä se nämä investoinnit muodostuu. Täällä on ne osakkeet, joista tietysti keskustelukin käydään. Se on aika pieni osuus siellä. Täällä on sitten eri kokonaisuuksia, mutta me ollaan täällä nyt oltu tällä hetkellä täällä, ja me tullaan täältä alas, että tämä on sovittu ja nämä investoinnit. Että ei tässä niin kuin lisää investointia yhtään kestä tekemään. Että kyllä se on niin kuin tosiasia. Kaikki on sitten velkaa, mitä otetaan siihen lisää. Ja tässä on sitten lainamäärä, kun näillä luvuilla lasketaan laina, niin tavallaan tarkoittaa sitä, että meidän lainasalkku kasvaa, ja nyt me ollaan tuossa tämän valtuustokauden lopussa, niin me ollaan tuossa 810 miljoonan euron kohdalla näillä luvuilla. Näillä luvuilla. Eli tavallaan tässä on tosi raju muutos, että kyllä tässä joudutaan kaivamaan hihat ja ihan tosissaan ja tekemään ikäviäkin päätöksiä nimenomaan siitä, että millä tavalla tätä rakennetta pystytään uudistamaan. Tässä ei ole omaisuuden myyntiä mitään laskettu. Se on tietenkin sitten, jos omaisuutta myydään, niin sitten tietysti voidaan lainasalkkua, mutta se ei ratkaise sitä menokehitys. Ja summa summarum, me ei saavuteta näilläkään toimilla. Tässä on mukana nyt ne palvelurakenne-esitykset, jotka tulee teille esityksenä kaupungin hallitukselle ensi maanantaina konkreettisena esityksenä näiden keskustelu ja muiden pohjalta palvelumalli 2020. Nämä esitykset tulee pöytään ensi maanantaina, ja tavallaan siellä on konkretisoitu vielä sitten niitä tavoitteita, mitä pitäisi tehdä, ja ne varmaan niin kuin aiheuttaa keskustelua, mä oon ihan varma. Ja tavallaan sen lisäksi, niin vaikka me on nämä on laskettu tavallaan niillä luvulla osaksi, ei kaikki ole, siellä on vähän enemmän sitten vielä esityksiä toimenpiteiksi, niin selvästi ollaan alijäämäinen, voisi sanoa, että melkein tämä valtuustokauden tämä meidän tulos tulee olemaan. Ja lainamäärä kasvaa näillä luvuilla, niin kuin tuossa näytin, tuonne, jos ei omaisuutta myydä mitään. Me on ajateltu, että kyllä vähintään pitää 70-80 miljoonaa pystyä meidän irrottaan sitten muuta omaisuutta pois. Ja nimenomaan pelkästään, vaikka me tehdään nämä palvelumallitoimenpiteet tiettyyn tasoon asti, ne ei pelkästään riitä, vaan tarvitaan myös lisää nopeita toimenpiteitä, joilla pystyttäisiin vaikuttamaan tähän tulopohjaan. Ja pelkästään veroja ja maksuja korottamalla ei ratkea, eli tavallaan nyt tarvitaan muuta toimenpiteitä, ja tässä on myös sitten käyty keskustelua henkilöstöjärjestöjen kanssa käynnistetty viime viikolla henkilöstötoimikunnan kokous, jossa käytiin ja käynnistettiin heidän kanssa keskustelua siitä, että voidaanko henkilöstön kanssa löytää ratkaisuja joltakin tavoilla, jolla voitaisiin nopeasti vaikuttaa. Ja niistä tulen pyytämään myös valtuuksia jatkaa keskusteluja hallitukselta. Mitään päätöksiä, lomautuksista tai muista ei ole tehty, ei ole valtuuksia edes, mutta näistäkin varmasti siitä, että voidaanko lomarahoja esimerkiksi käyttää tai luopua niistä osaksi tai vaihtaa, näistä on varmaan tullaan käymään keskusteluja myös henkilöstön kanssa. Ja nämä on kaikki paikallisia sopimusasioita, jotka on sovittava. Ainoa asia, minkä työnantaja ja kunta voi niin kuin itse yksipuolisesti sanoa, on lomautus. Ja sitä päättää valtuusto. Mutta nyt se keskustelu, mitä julkisuudessa on ollut, ei ole semmoista päätöstä ollut edes, että oltaisiin jotain lomauttamassa vielä ketään. Tämä keskustelu on enemmänkin, että meidän pitää järjestöjen ja muiden kanssa käydä keskustelut. Ja mikäli näin tulee valtuuksia, niin me käymme niitä keskusteluja. Mutta keskusteluja henkilöstöjärjestöjen sisällä viime viikolla on käyty. Ja sitten on kaksi eri asiaa täällä julkisuudessa, haluan sen vielä todeta. Me on käyty keskusteluja, jos käydään keskustelua koko kaupungin henkilöstöön liittyvistä asioista, näistä lomarahakysymyksistä tai lomautuksista, se on eri asia. Sitten on tämä, joka on julkisuudessa ollut nytten keskustelu näistä kouluavustajista. Se on myös neuvottelua siitä, että meillähän on tällä hetkellä tilanne se, että näissä muissa kunnissa on kouluavustajat lomautettu tähän asti joka kesä. Ja nyt tavallaan ollaan hakemassa yhteistä
käsitystä siitä, että millä tavalla ei kaikissa on pääosin. Noin 45-50 henkeä on ollut lomautettuna. Näin on meillä tilasto. Ja tavallaan nyt käydään keskustelua siitä, ja se on neuvottelukysymys kanssa, ja mitään päätöksiä siitä asiasta ei ole tehty. Me pystytään kaupunginjohtaja ei pysty tekemään. Mutta neuvotteluja käydään, löydetäänkö mitään toimenpiteitä, joilla nopeasti voitaisiin vaikuttaa koko Oulun osalta, niin sekin on neuvottelukysymys, niin kuin äsken sanoin. Mutta ollaan tässä tilanteessa, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, ja tavallaan tällä me lähdetään rakentamaan tätä eteenpäin, mutta tämä homma on vielä meidän itsensä käsissä. Mä oon sanonut sen monta kertaa, mutta niin kuin näitte näistä luvuista, niin kyllä nyt varmaan oleellista, että me saamme nämä palvelurakennelinjaukset tehtyä ja pääsemme sitten töihin ja pääsemme niin kuin niitä toteuttamaan. Kiitoksia kaupunginjohtajalle ja nyt hyvät valtuutetut tämän tiedoksiannon jälkeen niin kysymyksiä ja lyhyitä kommentteja, olkaa hyvä. Ja valtuutettu Korkiakoski. Kiitos puheenjohtaja. Tässä kaupunginjohtaja mainitti, että tällä tilanteella ei ole tekemistä kuntaliitoksen kanssa tässä vaiheessa vielä ollenkaan. Ja silloin kun kuntaliitosta ruvettiin virittelemään, niin silloin kovasti mainostettiin niitä Oulun leveitä hartioita, niin täytyy nyt kysyä, että tässäkö ne on. Sitten valtuutettu Huttuhiltunen. Puheenjohtaja, hyvät kaupunginvaltuuston jäsenet. Pienemmässä kunnassakin saadaan oppimääriä näihin sanotaanko talouden tunnuslukuihin ja missä taloudessa mennään. Kiitoksia kaupunginjohtajalle tästä katsauksesta, että kyllä tietysti selvyys tuli, että missä meidän kaupunki ui tällä hetkellä. Mutta niin, itse tuohon vuosikatteeseen halusin kiinnittää huomiota, että onko tietyllä tavalla itsemme pettämistä tuo, että pannaan 80 miljoonan vuosikatetavoite, kun pienemmässä kunnassakin jo se oppimäärä oli, että nettoinvestointien suhde, sanotaanko tuohon vuosikatteeseen, niin se pitäisi olla hyvinkin 1,5-2,5-kertainen. Eli petetäänkö me tuolla tavoitteella edelleen itseämme, sitä minä tässä haluaisin nyt korostaa ja tuoda kaikille esille. Kiitoksia. Kaupunginjohtaja. Joo, kiitoksia. Tämä leveät hartiat on tietysti ihan hyvä. Suhteellisesti, niin kuin sanoin, niin Oulu on edelleen, niin kuin meillä on omaisuutta. Ja verrattuna näihin ympäristökuntiin, jos sitä tarkoitat kysymyksen, niin kyllähän heilläkin omat haasteet ja vaikeutensa oli silloin. Ja ei siellä ylijäämiä ollut tämmöisiä, mitä on. Että onneksi meillä on nämä ylijäämät tällä Oulun seudulla. Tämä on yhteinen asia tämä verojen ja työttömyyden kasvu tällä seudulla, kun tämä rakennemuutos koettelee, että veikkaan, että ei siellä olisi kovin helppoa ollut itsenäisenäkään, että en kokea. Kyllä meillä onneksi on leveät hartiat vielä, mutta tarkoitan tuolla äskeisellä puheella, että se on hyvin nopeasti syödään, jos ei sitä saa järjestykseen. Sitten tämä vuosikateasia, niin aivan oikein. Mä myönnän sen, että jos katsoo, että vuosikate on se summa, jolla pitäisi investoinnit tehdä. Ja paljon, no joo, no paljon muutakin, mutta vuosi, ja kyllähän se on selvä, että jos meillä investoinniksi on sovittu, tämä on se, me sovimme vuosi sitten, kävimme kovan keskustelun siitä, millä investointitasolla lähdetään nämä tekemään, ja me, mitenkä nyt sanoisi, siitä käytiin aika kovat keskustelut, ja kyllä meistä se nousi liian korkealle tasolle, jos sanotaanko näin. Ja siinä mielessä tietysti tämä vuosikate on liian alhainen, mutta me realistista on, että kun me ei päästä niin nopeasti kääntämään tämä kelkkaa, että päästäisiin edes siihen 80, niin voisi olla jo vähän niin kuin hengähtää. Mutta nyt ollaan 12 miljoonassa. Niin kyllä tämä niin kuin se on täysin kestämätön polku. Valtuutettu Jämsä, Uusitalo. Kiitos puheenjohtaja. Näissä investointiluvuissa ei varmaankaan, vaikka siellä muuten toiminnoissa oltiin huomioitu tämä uusi palvelumalli, niin oliko näissä investoinneissa sitten huomioitu se, että tämä palvelumalli 2020, niin minusta siinä kaikissa vaihtoehdoissa oli kuitenkin ikään kuin tarve uusille investoinneille. Valtuutettu Viitanen. Nyt tässä tämä investointitaso on tosiaan varsinkin tänä vuonna ja edellisenä vuonna tosi korkea. Mutta voi niin kuin huomata kuitenkin se, että liikelaitoksen Oulun energiaosuus tästä parin aikaisemman vuoden investoinnista on 90 miljoonaa, ja muidenkin liikelaitosten osuus on aika iso. Ja ainakin
energiainvestointien tuottavia investointeja, jotka on myös työllistänyt aika lailla, niin mä kysyisin nyt sitten sitä, että minkälainen arvio teillä on tästä näiden nyt meneillä olevien investointien, niin kuin tämän Kasteelin monitoimikeskuksen Kallioparkin niin kuin työllisyysvaikutusten jakautumisesta, että milloin niiden työllisyysvaikutukset on korkeimmilla, onko ne tänä vuonna vai ensi vuonna? Koska tämä työllisyys on nyt avainkysymys tässä, koska työttömyys on kasvanut kahdessa vaiheessa 2000 ihmiselle, ja se näkyy niin kuin tässä taloudessa. Kaupungin. Siinä on laskettu nimenomaan, että me katsottiin sitä, niin siinä oli ne vuodet 2015-2016, niin siellä on jonkun pieni, mutta ne on todella, siinä ei mitään megaluokan investointia ole lähdetty tekemään tässä vaiheessa. Että kyllä se on tiedostettu, että meidän pitää niin kuin suusäkkiä myöten lähteä rakentamaan. Ensin pitää tehdä niitä nopeita, käytännön myös palvelumallin sisällä tekeviä muutoksia lähivuosina ja ensi vuonna jo, jotta päästään kiinni siihen ja sitten eteenpäin arvioidaan sitten, mihin meillä resurssit riittää. Sitten aivan Mikko Viitanen ihan oikein kysyi tästä energiasta ensistään, niin meillähän on tuossa investointitasossa, mikä siellä näytettiin, niin tänä vuonna se on 189 miljoonaa, niin siinä on energian käyttötalousinvestointi, eli niitä vuosittaisia huoltoinvestointeja ja kone, siellä kun tuommoinen iso myllyt jauhaa, niin joudutaan tekemään, niitä on noin 20-25 miljoonaa ollut. Ja siinä ei ole mitään tämmöisiä uusia hankintoja, energiahankintainvestointeja, mutta ne on siinä mukana. Ja siinä mielessä se on ihan tärkeää, että ne työllistää. Sitten nämä työllisyysinvestoinnit, mitkä meillä on nyt menossa, niin ne on tietenkin korkeimmillaan nyt nämä talonrakennusinvestoinnit, mitkä tässä on tänä vuonna ja ensi vuonna. Ja sitten jos ajatellaan tämän, ymmärsinkö mä oikein, että kysyit tämän ydinkeskustan osalta, niin tässä nyt on tänään saanut tietoa, tuossa oli Kalevassakin, taisi olla Ilmarinen, Pallaskortteri lähtee liikkeelle varmaan, ja se työllistämisvaikutus on varmaan ensi vuonna kaikkein korkeimmallaan sen tuon maanpäällisten osaan. Samoin Arina on ilmoittanut, että heidän työnsä käynnistyy syksyllä, niin se menee ensi vuonna. Se sattuu ajallisesti tosi hyvin, jos se on ensi vuonna, koska silloin se tavallaan rakennuspuolen siellä on resursseja vapaana aika paljon. Eli tavallaan sillä tavalla tietysti ajallisesti sattuu hyvin. Valtuutettu Järvenpä. Arvoisa puheenjohtaja, tuosta kaupunginjohtajan alustuksesta hän kävi ilmi se, että verotulot ovat jauhaneet paikallaan, yhteisövero on jopa laskenut voimakkaasti. Ja selvää on mielestäni se, että näillä toimenpiteillä, mitä tulee nyt käsittelyyn lähiaikoina, niin voidaan vaikuttaa tietysti menokehitykseen. Investoinnit tulivat selväksi, että niihin on aika merkittävältä osalta aika vaikea puuttua. Mä heittäisin semmoisen kysymyksen luontoisen ehdotuksen, kun ensimmäisen kerran näkyi tuolla luku, mikä oli yhteisöverojen osuus vuonna 2001, 96 miljoonaa. Ja jos en ihan väärin muista, niin se oli noin neljännes kaikista verotuloista. Ja nyt sitten, kun verrataan tämän viime vuoden tai tämän vuoden yhteisöverotuloennustetta, niin ollaan alle 5%. Ja tämä korostaa tarvetta panostaa siihen, mistä Viitanenkin kysyi ja mihin puutuitte, että tämän työllisyyden elinkeinoelämän voimistaminen on tässä rinnalla oltava hyvin vahvasti, jotta se hitaaseen kasvuun saataisiin tämä yhteisöveron tuotto. Ilmeisesti se on edelleen voimassa se laki, että vaikka kuinka paljon ropisee parin vuoden aikana, niin se tulee maksuun vasta kahden vuoden Kyllä. päästä. Että siltä kohdalta ei tule nopeata apua, mutta tulee kestävää apua. Valtuutettu Kolmonen. Arvoisa puheenjohtaja, tuossa nyt paluumuuttajana Ouluun ja sitten vähän aikaa Oulussa nyt uudelleen asuneena ja sitten vielä vähemmän aikaa valtuutettuna olleena, niin minä en aivan järisyttävästi ihmettele tätä, mikä käppi tässä on nyt syntymässä, näitä mitä valtuutettu Järvenpää toi esille, näitä verotulojen alasmenoja, ne ovat niitä, joille ei varmasti niin kuin tässä hetkessä ihmeitä ole voitu, eikä niille voijakaan.
Mutta se, miksikä mä en ihmettele tätä, että tämmöiseen tilanteeseen on jouduttu, niin mä kerron tähän yhden pienen keissin semmoista asiasta, että viime kesänä tehtiin ehdotus yhden liikennemerkin siirtämisestä, pyörätiemerkin siirtämisestä, niin se ei ole vielä siirtynyt. Se on jauhautunut siellä byrokratian rattaissa. Ja mä ajattelen, että kuinka paljon se muuten maksaa se, että se joskus sitten aikanaan siirretään se liikennemerkki. Eli toiminnan tehostamisessa on varmasti aika tavalla tehtävää. Ja olen vakuuttunut myös siitä, että vielä vakavasti tullaan keskustelemaan lomautuksista, mutta ajattelen, että se ei kohdistuisi ainakaan ensimmäisenä niihin suorittavaan portaaseen, vaan se, että josta tuntuu, että siellä päällikkötasolla on myös niin kattomista, että ei käy niin, että niin voisi sanoa, että ennen vanhaa oli paljon tekijöitä ja vähän päälliköitä, niin nyt kääntynyt niin suppilo toisinpäin, että paljon päälliköitä ja vähän tekijöitä. Kaupunginjohtaja. Tässä oikeastaan niin kuin voin tuo valtuutettu Järvenpään esitykseen nimenomaan, että elinkeinopuoleen ne satsaukset, mitä on tehty, ja ne on sinänsä ainoa oikea tie, että meidän pitää sinne puolelle pystyä myös jatkossa panostamaan ja pyrkiä rakentamaan sillä tavalla, että Oulu on edelleen jatkossa kiinnostava paikka tehdä töitä ja investoida tänne. Ja siitä sitä me tarvitaan, ja mä ainakin omalta puoltani on samalla linjoilla, että tämä yhteisöveroasia sinänsä, niin sillä se on tosiasia, ja vaikutushan lasketaan 3 viimeisen verovuoden pohjalta, ja järjestelmähän on edelleen samaa, ja koko valtakunnassahan tämä johtuu oikeastaan siitä, koska kyllähän tosiasia on, että tämä ICT-alan murros oli erittäin kova veronmaksaja, yhteisöveronmaksaja nimenomaan, ja nyt samalla sitten tietysti kun muukin teollisuus sakkaa, niin ollaan siinä samassa veneessä, jos on yhtään lohduttaa, mutta se ei tietysti auta silloin, kun pitää hommia tehdä, mutta että elinkeinoelämä on satsattava, toiminnan tehostaminen, olen samaa mieltä, ja kyllä varmasti meillä on myös hallinnossa ja tämän tyyppisissä asioissa syytä tehdä tarkastelua, millä tavalla siihen löydetään niin kuin, toimintaa, toiminnan tehokkuutta. No, tähän lomautusasiaan en kommentoi, sanoin äsken sen, että kyllä varmaan joudutaan siitäkin keskustelemaan. Ja valtuutettu Kalliorinteen puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän asialistaan, ja valtuutettu Kalliorinne, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tosi tärkeää niin kuin nähdä tämä yleinen taloudellinen tilanne ja sen kehitys, koska täälläkin nyt kuulee puheenvuoroja, että tässäkö ne leveät hartiat oli ja tämmöistä tavallaan pettymystä tähän kuntaliitokseen, niin kyllä olisi hyvä niin kuin nähdä, että mistä nämä Uuden Oulun talousongelmat jatkuu. Suuri ongelmahan on siinä, että Nokia teki huonoja puhelimia ja niitä Symbian puhelimia ei halunnut kukaan ostaa. Se on niin kuin aiheuttanut sen suurimman niin kuin, meidän työnantajan tai hyvin suuren IT-sektorin työnantajan niin kuin massiiviset irtisanomiset ja yhteisöveroosuuksien laskut. Eli sitä ei varmaan kuntaliitos aiheuttanut, että Symbian puhelimet ei toimi. Toinen syy, mikä tähän meidän kuvioon on se, että Euroopan talouskriisi jatkuu jo 5. vuotta. Aina mennään niin kuin uudestaan, kriisi jatkuu ja loppua ei näy, ja tämä tavallaan niin kuin aiheuttaa tämän vientiteollisuuden hyvin niin kuin vakavan tilanteen ja irtisanomiset, ja näkyy meilläkin työllisyyden osalta niin kuin koko Suomessa. Kolmas tekijä on valtio-osuudet. Siihenkään ei varmaan kuntaliitos vaikuttanut, niin kuin noihin Nokian puhelimiin, eikä Euroopan talouskriisinkään Uusi Oulu ole niin kuin syypää, niin valtio-osuudet siitä, että valtio velkaantuu, niin niihin on jouduttu puuttumaan, ja vaikka Oulu kovin riippuvainen on valtio-osuuksissa, niin notkautusta näkyy täältäkin puolelta. Eli jotta me nyt saada kaikkia ihmisiä niin kuin inhoamaan tätä tekemämme kuntaliitosta ja syyttämään kaikesta taloudesta tätä kuntaliitosta, niin on kyllä tärkeää niin kuin nähdä, että kyllä tämän niin kuin meidän taloudellisen tilanteen niin kuin taustalla on tämmöisiä tekijöitä, ja ei me nyt 3-4 kuukausissa voitu saada Oulun taloutta sekaisin. Et siihen mä en usko, että tämäkään valtuusto niin kuin pystyy, että ollaan 4 kuukausissa löyty kuralle koko aikaisempi hyvä taloustilanteen, ja kun me ette tuonne kyselemään muualle, niin
kyllä ne samassa jamassa on tulla muuallakin, että Muhos jäi ulos tästä Uuden Oulun kuntaliitoksesta, niin kieriskeleekö ne nyt jossakin rahasäkkien päällä? Talouden tasapainotusohjelmaa sielläkin tehdään ja koulujen lakkautuksia mietitään, että ei se niin kuin onneksi muuttunut sillä, että ne jäi kuntaliitoksesta ulospäin. Eli tämän niin kuin puheenvuoron halusin käyttää sen vuoksi, että ei lietsota sitä, että ihmiset syyttää kaikista Oulun taloustilanteesta kuntaliitosta, vaan nähdään nämä taustatekijät. Ja kun piti olla kysymys, niin kysyn, että eikö olekin näin. Ja valtuutettu Takkula. Kaupunginvaltuutetut ja hallituksen jäsenet ja päättäjät ovat aika etuoikeutetussa tilanteessa. Me saadaan toistuvasti näitä taloustiedonantoja ja ei varmasti jää epäselväksi, missä tilanteessa me ollaan. Mutta nyt kysyisin tällaista, että löytyykö meidän kaupungista tämmöistä lattialta johtamisen meininkiä, eli tämmöistä jalkautuvaa johtamista. Että millä tavalla kaupungin johto ottaa vastuun siitä, että kaupungin 13 000 työntekijää saa riittävästi tietoa talouden tilanteesta ja voi saa ymmärryksen tälle asialle ja ottaa myös vastuuta omasta työstä. Valtuutettu Helanen. Kiitos, helppo yhtyä tuohon viimeisimpään valtuutettu Takkulan kysymykseen, mutta toivoisin, tai hienoa, että Kalliorinen vapautti meidät tämän vajaan 4 kuukauden työn, tai onhan me itse asiassa marraskuusta asti jo tätä päästy tekemään, mutta toivottavasti tulos ei ole tässä. Mutta ehkä se ei ole siksikään, koska kaupunginjohtaja näytti mielestäni jo ainakin 2 vuotta sitten jo meille näytettyjä dioja ja se kolmen ongelman dia, niin toivottavasti me nyt kaikki tässä salissa olevat jo osataan se ulkoa ja opitaan ja sisäistetään se kokonaisuus. Mutta varsinainen kysymys on noista ylitysennusteista, jotka on aika huikeat jo tämän alkuvuoden osalta. Se 19 miljoonan euron ennuste, kuinka tarkkaan on tiedossa, mistä se on tulossa ja voidaanko siihen joillakin nopeilla liikuilla myöskin vaikuttaa, että tämä ei jatkuisi tämä sama tilanne. Kaupunginjohtaja. Joo, kiitoksia. Tuossa tuo Kalliorinteen kysymykseni. Nimenomaan tämä talouselämän eurooppalainen ongelma ja globaali ongelma, siitähän tämä johtuu. Ja me ollaan viennistä riippuvainen. Se on unohtunut meillä tässä hyvin aikoina, että me ollaan viennistä riippuvainen myös Oulun kaupunki. Ja me tarvitaan paikallisia yrityksiä, PKT-yrityksiä, mutta me tarvitaan erityisesti vientiyrityksiä koko Suomi. Ja siitähän tämä, niin kuin se iso kuva tulee, ja se on ihan totta. Ja siitähän tämä, että meidän kilpailukyky globaalisti on kunnossa, en siihen enempää. Ja se on jo varmaan, ja tämä EU on oma vaikutuksensa tässä, iso vaikutus. Ja sitten tämä, voi sanoa, että ottaako johto vastuuta. Kyllä mä sanoisin, että tässäkin on yritetty koko ajan rakentaa niin kuin yhdessä myös luottamushenkilöiden kanssa nimenomaan sitä polkua, mitä tehdään ja millä tavalla yhdessä tehdään. Mä sanoisin näin, että varmaan parannettavaa on. Ja nyt esimerkiksi nämä valmistelut, mitä on tehty, niin kyllä nämä ei ole täältä norsunluutornista tehty, nämä palvelumallit valmistelut. Me on tehty palvelujohtamisjärjestelmä, koko tämä siirtymisajan on käyty keskustelua siitä, kun kuntaliitosta rakennettiin, mikä on palvelujen järjestämisohjelma. Se on ollut pohjalla kaikilla asialle ja yritetty viestiä sitä asiaa, että millä tavalla tehdään. Sen lisäksi on käyty tietysti keskustelua siitä, että millä tavalla voitaisiin parantaa sitä aivan sitä kätten. Mä ymmärrän sen haasteen kuin iso organisaatio, että ehkä se tieto ei aina kule ja silloin kun se koskettaa, niin se koskettaa vain silloin monesti myös työntekijää, kun se tulee sinne riittävän lähelle. Tässä on varmaan parannettava, en kiistä sitä, mutta mä luulen, että tämä on meidän yhteinen asia, myös lautakuntien ja johtokuntien asia, että viedämmekö oikeita viestiä. Ja tavallaan kyllä tässä on parannettava, ja nyt jatkossa myös. Ja sitten nämä ylitysennusteet, niin kuin mä sanoin jo kiitoksia, että se työ, mitä on tehty, niin oma tuotanto ja nämä nimenomaan hyvinvointiprosessissa on, niin tietää aika hyvin tällä hetkellä, mistä tehdään. Me tehtiin viime vuonna selvitys, mihin meidän kuluista menee, ja noin 9% asiakkaista käyttää liki 80% meidän menosta. Se on hyvinvointiprosessin osalta.
Se on ison tärkeä tieto. Miten me voimme siihen pureutua, se on yksi asia. Mutta näihin lukuihin, mitkä nyt on tässä. Tästä ylityksestä esimerkiksi, joka oli nähtiin tämä hyvinvointipuolen noin 15 miljoonaa, niin siitä sairaanhoitopiiri on 6,1 miljoonaa. Sitten meiltä työttömyydestä johtuvat kustannukset ovat kasvaneet, toimeentulotuki ja siihen liittyvät kulut, niin melkein 4 miljoonaa, 5 miljoonaa. Nämä on ne suurimmat asiat, joista muodostuu niin kuin yksittäisiä. Sen lisäksi on tietysti tuolla sivistyspuolella, jotka mä kyllä toivon, että ne pystytään kuromaan kiinni, niin siellä on jonkun verran painetta. Mutta tavallaan näistä ne suurimmat muodostuu. Ja kyllä omistajapolitiikka niin näissä kuntayhtymiköissä kuin muissakin, niin mä siihen peräänkuulutan, että siihen on vaan löydettävä meidän niin kuin tahtotila, jolla pystytään sitä myös ohjaamaan paremmin yhteistyössä. Tässä niin kuin pelkistetty. Valtuutettu Haapanen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, tuossa valtuutettu Kalliorinne tekikin jo hyvän analyysin, että miksi olemme tässä tilanteessa. Ja siihen vielä lisäisin, että mehän olemme tehneet todella isoja investointeja viime vuosien aikana. Kaakkurin koulu, Metsokankaan koulu, jätteenpolttolaitos, Kallioparkki, Kaukovainion koulun remontti, Kastelin koulu. Lista on pitkä ja jatkuisi vielä varmasti tästä. Mä ensin kysyisin ja sitten mä hieman vielä jatkaisin. Kaupunginjohtaja, onko meillä varaa nyt vielä jatkaa näiden investointien loppuun viemistä, mitä me ollaan päätetty viime vuosina? Tämä on mun kysymys. Ja sitten on myöskin luontevaa jatkaa tuosta äskeisestä kaupunginjohtajan vastauksesta. Jos 9% kaupunkilaisista käyttää 80% tai tulee näitä kuluja, niin eikö silloin meidän täytyisi satsata ennaltaehkäisyyn? Ja nyt mä tuun kouluavustajiin, koulunkäyntiavustajiin. Meillä on kesällä tuhansia lapsia 10 viikkoa, reilut 2 kuukautta vapaalla niin sanotusti. Mutta viettääkö kaikki nämä lapset turvallista kesää turvallisten aikuisten seurassa? Eikö meillä kesällä nimenomaan, mulla on se käsitys, että perheiden ongelmat saattaa kärjistyä, huostaanotot lisääntyä. Entisvanha leikkikentillä oli tätejä ja setiä, jotka piti lapsista huolta, joilla vanhemmat oli töissä kesäaikaan. Koulunkäyntiavustajat ja kouluavustajat on pätevää väkeä työskentelemään vaikeidenkin lasten kanssa. Miksemme hyödyntäisi heitä sitten eri tavoin? Esimerkiksi elokuussa meidän liikennepuisto on ollut suljettuna. Siellä ei ole kesäkioskeja, ei ole turisteja, tulee, puuttuu oppaita. Lapset, ei kaikki halua koko kesää lomailla, vaan siis olisi hyvä tilaisuus antaa lapsille vaikka tukiopetusta kesän aikana, jotta vähennettäisiin taas koulupudokkaiden määrää. Mä nyt haluan tässä vaan tuoda, että käytetään mielikuvitusta ja laitetaan nämä ihmiset töihin ja veroja maksamaan. Mulla on täällä pitkä lista, mitä muutakin voitaisiin kesällä tehdä, mutta säästän aikaa ja mennään seuraavaan kysymykseen. Valtuutettu Ervasti. Niin, arvoisa puheenjohtaja, kun täällä puhuttiin niistä leveistä hartioista ja tuossa edellä näistä investoinneista, niin tämähän meni niin nopeasti, että vähän ennen kuin tämä yhdistymissopimus solmittiin ja sen jälkeenkin kaikki yhdistyvät kunnat, myös Oulu, innolla teki isoja investointipäätöksiä. Eikä yhdistymishallitus voinut enää sitten, kun ne päätökset oli tehty ja ne olivat lähteneet jo liikkeelle ja ilmeisesti rasittavat vielä vuosi pari tästä eteenpäin, että luotettiin liikaa näihin leveisiin hartioihin ja ne kapeenikin nyt sitten yllättävän äkkiä. Ja kun kysyäkin pitää, niin minä uusin tuon Kalliorinteen kysymyksen, että eikö ole näin? Valtuutettu Roivainen. Arvoisa puheenjohtaja, täällä on paljon puhuttu
näistä syistä, mitkä ovat johtaneet tähän tilanteeseen. Niistä ihan lyhyesti toteaisin, että luonnollisesti yhteisöveron romahtaminen on sellainen tuntuva, ja sitten on toimintamenot. Toimintamenot meillä on aivan liian suuret, ja jokainen meistä kai varmaan tietää ainakin osittain synkin siihen, että henkilöstörakenne meillä on paljon suurempi kuin kuusikkokaupungin se keskimäärin, eli johtuu juuri tästä suojasta, joka on olemassa, mutta se on tietenkin sitten jatkossa tavallaan korjautuva homma, kun katsellaan se eläköitymisen kautta se tilanne. Sen sijaan, että me lähdettäisiin täällä nyt syyttelemään kovin toisiamme siitä, että on tehty huono yhdistyminen, niin meidän pitäisi katsoa eteenpäin. Ei se peruutuspeiliin katsominen meitä auta, eikä se vie tätä kehitystä eteenpäin. Rohkeasti lähdetään tekemään niitä ratkaisuja, mitä tässä tilanteessa pitää tehdä. Ja siellä on palvelumalli 2020, on sellainen asiakirja, joka antaa erittäin hyvän pohjan toiminnallisesti ja myöskin rakenteellisesti tehdä niitä uudistuksia. Ja sitten meiltä pitäisi löytyä ihan uutta draivia tehdä uudella tavalla asioita. Ei meidän pakko ole tehdä samalla tavalla kuin on ennen tehty, vaan katsoa, millä tavalla me saisimme palvelut turvatuiksi. Ja kysymys silloin kuuluu, onko kaupungille tärkeää omistaa seiniä? Mitä älliä siinä loppujen lopuksi on? Olennaista on se, että palvelut tuotetaan hyvin asukkaille, kaupunkilaisille, että ne ovat laadukkaita, ja seinät voi toki omistaa joku muukin kuin Oulun kaupunki. Meidän pitää katsoa vahvasti eteenpäin, ja minä toivon, että tässä vaikeassa taloustilanteessa löytyisi sellainen yhteinen tahtotila viedä nämä asiat maaliin. Ja kerron tuolla Haukiputaalla, kun sielläkin oli vaikeuksia noin about 10 vuotta sitten, siellä syöksyttiin ihan samansorttisesti kuin nyt. Me tehtiin siellä tällainen tervehdyttämisohjelma, johon sitten sitoutui itse asiassa koko valtuusto tekemään työtä. Ja kyllähän se tietenkin tulosta sitten tuotti, niin että siinä vaiheessa, kun tämä yhdistyminen suoritettiin, niin saatiin suurin piirtein tuo talous tasapainoon. Ja pitkä tie meillä on edessä, mutta se on ainut tie, millä tästä selvitään. Kaupunginjohtaja. Tässä oli kysymys näistä investoinneista, ja voin sanoa, että ne on kaikki, sillä tavalla tietysti sanottu, että ne kouluinvestoinnitkin, joita varmaan kaikki oli siirtänyt eri syistä, niin kyllä ne kannattaa kaikki tehdä loppuun. Me tarvitaan, meillä on paljon nuoria, eikä me voida niitä keskeyttää, sillä urakka tulee kalliimmaksi keskeyttää ne työt. Ihan, ja sitten toisaalta nämä energiainvestoinnit, niin mehän veikkaan, että, tai voin sanoa, että tuo polttolaitos maksaa itsensä takaisin paljon nopeammin, mitä me laskettiin, että se on hyvä investointi. Tämän hetken, ainakin tämän alun perusteella voin jo sanoa sen. Eli selvästi nopeammin, eli hyvä investointi. Sitten nämä elinkeinopoliittiset investoinnit, niin siellä on nyt niin kuin todettu, niin isot investoinnit on lähdössä tuossa keskustassa liikkeelle. Kyllä ne maksaa itsensä takaisin ihan varmasti. Ja sitten tämä, minäkin olen samaa mieltä, että nythän me itse asiassa ollaan, että minä pidän edelleenkin kuntaliitoksena, minä kiitän siitä, että se on tehty. Se antaa meille mahdollisuuden tehdä näitä muutoksia. Meidän pitää varoita tekemään niitä. Eli sehän se antoi meille nyt ihan erilainen platformi tehdä tällä seudulla ja tehdä niin kuin uudella tavalla. Että kyllä se on meistä itsestä kiinni asenteesta ja sitä tahtotilasta, mutta me emme voi niin kuin jatkaa. Ja silloin meidän pitää saada koko, myös ehkä klisee, mutta myös henkilöstöltä löytää se yhteinen tahtotila. Ja meidän henkilöstön määrä käyttämään teknologiaa, käyttämään uusia toimintamalleja, niin pyritään hakemaan ratkaisut, jotta me pystytään niin kuin hallitsemaan tämä. Kyllä tämä on, ja myös sitä viestiä sinne ruohonjuuritasolle, että me saamaan nimenomaan sen viestin oikeassa kulmassa perille. Tämä on iso organisaatio ja vaatii, mutta minä pidän tätä ratkaisua mahdollista. Meillä on mahdollisuudet omissa käsissä edelleen. Valtuutettu Salmi. Kiitos. Suunnata, mutta ne häätö just saman tien kuin mä pääsin ääneen, mutta
se on tietysti pelottava asia. Eilen katsoin dokumenttiprojektiohjelmaa, jossa pitkään valtiovarainministeriössä työskennellyt Jonni Åkerlund arvioi sitä, että mitkä taloudelliset ratkaisut, talouspoliittiset ratkaisut tämmöisenä aikana, halvan rahan aikana aidosti voi yhteiskuntaa rakentaa. Ja se oli hyvin selkeä ohjenuora häneltä. Halvan rahan aikana meidän pitäisi verotuksella hillitä kulutusta ja satsata investointeihin. Nyt ollaan puhuttu veroprosentista 0,75, mutta jos me aidosti hillitään kulutusta nostamalla veroja reippaammin, vaikkapa 1,25, ja satsataan näihin investointiin, mitä tässä nyt on, miksi semmoista ratkaisua ei voida ajatella? Otetaan niin kuin selkeämpi kanta siihen, kun on halpaa rahaa ja ihmiset muutenkin tuppaavat ylivelkaantumaan, niin pannaan taloutta pikkusen ahtaammalle. Toinen asia on se, että tässä maalaillaan aika synkkiä tulevaisuuden kuvia. Yksi sellainen ajatus, mitä tässä ei kauheasti ole puhuttu, on siitä, että kuitenkin jatkuvasti elinkeinoelämässä tapahtuu muutoksia ja Oulunkin seudulle voi tulla aika mittavia suurinvestointeja. Niiden työllisyysvaikutukset voi olla melkoisia. Tämä voi kääntyä aika nopeastikin, tämä itse malli. Palaan vielä tähän Jonni Åkerlundin haastatteluun. Hän puhui Euroopan unionista tähän tapaan, että Euroopan unioni on ollut eliitin juttu ja nyt tarvitaan aitoja kansojen kohtaamista, jos tämä asia voidaan saada toimimaan. Ja mun mielestä tässä Oulun kaupungin uudessa tilanteessa on vähän samasta asiasta kysymys. Tämä säästäminen on jollain tavalla eliitin juttu. Ja mitä Anne-Maria Takkula viisaasti sanoi täällä, puhutaan jalkautuvasta johtamisesta. Meidän täytyy jalkautumalla saada tämä, että meidän kaupunkilaiset ymmärtää, missä me mennään. Ei pelkästään henkilöstö, vaan meidän kaupunkilaiset. Ja sitä kautta ymmärtää, että niin kuin Matti Roivainen sanoi, niin kuin yhdessä tekemällä, me voidaan saada vielä semmoisia ratkaisuja, jotka voi johtaa tulevaisuuteen, mutta ei maalata liian synkeitä kuvaa. Verot ylös. Valtuutettu Snellman. Joo. Ensin Ervastille. Muistellaan nyt, niin yhdistymishallitushan ei voinut näitä investointeja, kuten Kallioparkki, kuin käsitellä ja tavallaan hyväksyä. Me ei voitu siellä niitä hylätä. Ja näin tulkittiin yhdistymissopimusta, olin eri mieltä, jätin eriävän mielipiteen. Sitten meillähän, Oulullahan on tavoitteena kasvaa, ainakin tätä nyt pyöritellään strategiassa, varmaan tämä on se lopputulema. Eli asukkaita houkutellaan lisää. Ja tavoitteena on siinä nostaa muun muassa omakotitalotonttien luovutusmäärää entisestään, mutta tulee muistaa, että silloin me tarvitaan niitä palveluita lisää. Eli tulee pyrkiä oikein laskemaan myös nämä kasvavat muun muassa koulutarpeet. Tässä on nyt viime aikoina huomattu semmoista lievää petraamisen paikkaa. Sitten kommenttipuheenvuoro Korkiakoskelle. Kiitos puheenjohtaja. Ihan täytyy palata tähän leveisiin hartioihin. Se on kansalaisten keskuudessa termi, jota kysellään ja siitä keskustellaan. Ja niin kuin kaupunginjohtaja sanoi, että tällä ei ole mitään tekemistä kuntaliitoksen kanssa tällä taloustilanteella, missä tällä hetkellä kaupungissa olemme. Niin siinä mielessä tuo Kalliorinto-Risto yhdistäminen näihin kuntaliitosasioihin, niin minusta se oli ihan kohtuutonta verrata siihen, koska minä tiedän, että kaikki muun muassa Oulusalon valtuutetut tekee täysillä töitä tämän Oulun eteen. Niitä asioita silloin, kun on päätös tehty kuntaliitoksesta, niin en ole tavannut yhtään päättäjää, joka siellä märehtisi näitä asioita, vaan kaikki on puolesta tekemässä töitä täysillä. Kiitos. Ja kuten sanoin, että viimeiset puheenvuoropyynnöt Kalliorinteen Riston osalta, niin Korkeakoskelle kommenttipuheenvuoro sallittiin, mutta nyt ei muita puheenvuoroja. Kaupunginjohtajalle viimeinen puheenvuoro tässä asiassa. Joo. Tässä ensistäänkin tämä Mikko Salmi tästä verojen osalta, niin varmaan keskustelua tullaan käymään, mutta ne ei ratkaise. Niin kuin mä totesin tuossa, ne ei riitä, vaikka me nostettaisiin, että se, että onko se piirun verran ylös tai jonkun verran, niin se kuitenkin voi ollakin, että on järkevää miettiä se vielä. Se tässä syksyn mittaan varmaan käydään, mutta oleellista on nimenomaan se, että sitten totesin, että ei tämä
menot on saatava, se on ihan kotitaloudessakin, en mä tiedä onko se sitten eliitin tai kenen, mutta ihan perustaloudessakin, niin kyllähän menot pitää jollakin tavalla suhteuttaa siihen tai tuloihin, ja minusta se on ihan normaali viisasta, ihan perhepolitiikkaa, en minä voi sille mitään. Ymmärrän sen, että sitä ei voi hetkessä enää isoa venettä kääntää, mutta että ei, kun nähdään tosiasiat, tosiasiatkin pitää tunnustaa, että mä en muuta osaa tähän sanoa. Sitten se on ihan tämä investointien osalta vielä, tässä nyt näyttää olevan, niin ensistäänkin Kallioparkista, niin tästä keskustan osalta, niin sinne tulee nyt 300, tai liikkeelle on lähes 150 miljoonaa investoinnit, varmaan työllistää, niin kuin sanoin, ensi vuonna tosi paljon porukkaa, ja sitten se raha tässä, mitä meillä on tässä investointibudjetissa, niin ne on osakepääoma, ja näitte sen patjan, ne osakkeiden merkitys tässä on erittäin pieni. Se on Pysäköinti Oy, joka hoitaa sen, ja se ei ole tässä perusbudjetissa se päärahoitus. Ja se tulee rahat takaisin noilta kiinteistöomistajilta pääosin. Että se on niin kuin, vähän niin kuin väärää informaatiota sillä tavalla. Sitten tonttimäärä, minusta on hyvä, että se nousee, ja me on sitä keskustellut, mikä se on sitten se linjaus, että sillähän on vaikutus. Me tarvitaan, että me ollaan vetovoimainen kaupunki, ja nythän me on koko se, niin kuin Uuden Oulun alueella niin noin 350 tonttia luovutettu, 350 tonttia vuodessa luovutettu, ja todella sitten täytyy katsoa, että miten se kohdentuu palveluihin, mutta joka on ollut niin kuin varmaan kaikille tietynlainen yllätys, että tämä sisäinen muuttoliike on meillä aika mielenkiintoinen. Se on jotain 23 000 ihmistä muuttaa sisällä vuosittain paikkaa. Ja sen niin kuin hallinta, niin meidän pitää miettiä, että voidaanko me paremmin ennustaa sitä. Mutta eihän me tiedetä sitä, kun perheet inhimillistä, kun se on ihan inhimillinen asia. Mutta se tuo yhden haasteen siitä, että millä tavalla tämä hallita. Siis 23 000 muistaakseni suuruusluokka kuitenkin yli 20 000 vuosittain. Niin tavallaan ne palvelut saattaa siirtyä. Ja nyt kun tulee palvelun vapaus vielä, että hyvinvointipuolella voidaan valita terveysasemat tulevaisuudessa vielä vapaammin, niin tavallaan miten nopeasti me pystymme reagoimaan esimerkiksi omaan palvelun tarjonnan osalta, niin tämä on niitä kysymyksiä, johon varmaan törmäämme jatkossa, mutta minusta on tärkeä huomio tämä tonttikysymys. Päätetään taloustiedonannon käsittely ja päätetään samalla pykälä 1 ja tähän asiaan erityisesti palataan sitten toukokuun valtuustossa, kun palvelumalli 2020 käsitellään, jonka käsittelyn siis kaupunginhallitus aloittaa ensi viikon maanantaina.